Noin. Näettekö te tämän? Hetkonen, mä oon nyt keskellä tätä. Pitäisi olla tossa alussa. Joo, näkyy silleen, että tuossa on niinku tavallaan se työnäkymä, mutta en tiedä Kyllä, niin haittaako joo, se. mäpäs laitankin sen tonne slideshown alkuun, niin sit se on isompana. Joo, eli tämä aihe, valtavan mielenkiintoista ja sitä, mikä niin kuin tietyllä tavalla on kaiken päämäärä, tämä tulkitseminen. Että vaikka laulaminen ihan äänen kannalta voi tuntua hyvin palkitsevalta ja ihanalta, niin miksi me laulamme, niin tietenkin siksi, että me sitten esitettäisiin niitä joillekin ja tulkittaisiin niitä, eikä vaan se. Totta kai voi olla myöskin todellakin yksin laulua, että siitä ei piittaa niinkään, että mitä ne muut siitä ajattelee, mutta tämähän nyt on tämä meidän perus. Ja peruskysymys on, että voiko tulkintaa opettaa. No, niin kuin mä sanoin jo heti alkuun, niin kyllä voi ja pitää. Siitä on tämmöinen hyvin kuuluisa sanonta, että tekniikka vapauttaa ilmaisun. Mun hiukan, en mä nyt kyseenalaista sitä, mutta anteeksi, tämä ääni, ei itsellänikin ääni ihan uupuneena täällä, niin aha, Iida pääsi paikalle. Joo, hyvä. Niin se, että tekniikka automaattisesti vapauttaa ilmaisun, niin se voi olla niin, tai sitten se voi olla olematta. Eli riippuu hirveästi tästä kyseisestä laulajasta. Jos on niin sanotusti, miten niin kuin laulun arvioitsijat usein tai opettajat niin kokee, että joku on hirveän lahjakas, niin se on just sitä, että hänellä on sellainen sisäänrakennettu tarve ilmaista. Eli hän haluaa sen, mikä hänen sisällään ihan pakottaa se teksti ja se musiikki, niin hän haluaa kertoa sitä muille. Mutta on yllättävän paljon laulajia, jotka tyytyy siihen, että no, nyt tässä tämä ääni toimii ja mä niin kuin nyt vaan sitten laulan, että tämän pitäisi nyt, en mä tiedä ajatteliko he tietoisesti, että se riittäisi, mutta niin siinä vaan monesti käy ja kovin niin kuin jää vajaaksi. Mutta lähdetään siitä, että sitä ensinkin voi opettaa. Ja se on totta toi, että tekniikka kyllä voi vapauttaa ilmaisua, mutta sen jälkeen vielä jotkut tarvitsee enemmän vielä apua. Ja siitä me tänään puhutaan. Eli ensimmäisenä voidaan herättää kysymys, että mitä tulkinta on. Ja nythän mä oon tuohon jo lisännyt, ja mä haluaisin kuulla teidän mielipiteet, ihan henkilökohtaisia näkemyksiä siitä, miten te itse ajattelette siitä tulkitsemisesta oman kokemuksenne mukaan, tai sitten oppilaiden kanssa nyt jo työskenneltyänne toista vuotta, niin haluaisiko joku vähän sanoa siitä? Onko tulkinta vaikeaa? Tuleeko se luonnostaan? Mitä ikinä? Haluaisiko joku sanoa? Mä pistän täältä vaan sitten jokaisen vuorollaan. Eli aloitatko Irina? Mitä sun mielestä tulkinta on? No, mun mielestä tulkinta on sitä, että siinä laulussa kuuluu se ihminen, että ei vain se, mitä opettaja on pyytänyt tai mitä nuotissa lukee, vaan niin kuin se tavallaan semmoinen joku viesti. Joo, erittäin hyvä. No entäs Iida? Jaha, Akseli ilmaantui. Mutta jatketaan. Haluaisitko Iida avata sitä, mitä sun mielestä tulkinta on? Joo, niin, no siis, että tehdään jotain sillä musiikilla, mikä niihin nuotteihin on kirjoitettu. Että jotenkin, mitä kaikkea muuta sieltä löytyy. Ja mä oon ainakin itse huomannut, että kun on kuitenkin pitkä tausta niin kuin instrumenttimusiikissa, niin se niiden nuottien kautta tapahtuva ilmaisu tai just niiden melodialinjojen kautta tapahtuva ilmaisu, niin se on paljon helpompaa kuin sitten taas just niiden sanojen käsittely on mulle itselle tosi paljon vaikeampaa. Niin, mielenkiintoista. Nimittäin, koska tästähän voitaisiin ihan hyvin puhua myös instrumentalistin kautta. Ja tietysti me ollaan tässä
tässä tapauksessa aivan ainutlaatuisessa asemassa, että meillä on se teksti. Mutta entäs jos meillä olisikin vaan, ja nyt mä en tarkoita tätä vaan sanaa vähättelevässä merkityksessä, mutta ainoastaan musiikki, niin silloinhan se, ei se siitä, tai siis se painottuisi eri tavalla ja pitäisi löytää vielä jotakin muuta. Että meitä sekä auttaa, siis se teksti ja se runo auttaa meitä kyllä, mutta myös se voi tietysti tehdä siitä vähän vierasta, jos ei ole siihen tottunut. Mutta käydään kierros läpi niin Toni, mitä sä oot ajatellut tulkinnasta? No mulle se on ehkä jotakin semmoista, joka auttaa vaan niin kuin viemään sen tarinan kuulijalle asti paremmin. Siihen liittyy tyylikysymykset, niin kuin ehkä tuo instrumentaalihomma, mitä tuossa oli puhetta, niin ehkä liittyy joskus varsinkin vanhempaan musiikkiin minun mielestä, riippuu tekstuurista. Joskus, jos siellä on tosi paljon semmoista liikkuvaa kuviolaulua, niin se on mun mielestä enemmän instrumentaalista silloin. Mutta sitten siihen liittyy totta kai se niin kuin tekstin ja äänen lisäksi myöskin visuaaliset jutut. Että miltä mä näytän, että miten se tukee sitä viestiä, minkä mä haluan sillä laululla kertoa. Aivan. Kyllä juuri näin. Ja tietysti jos mietitään, niin ainahan me ei nähdä laulajaa, että se voi laulaa radiossa. Kyllähän sillä silloinkin tulkinta on. Mutta sitten jos se on erityisesti konserttilavalla tai vielä telkkarissa tai näin videolla, niin sitten vielä tulee vain niin lisää elementtejä mukaan. Tässä on monta kerrosta, joka on hyvin kiinnostava. Sitten meillä oli vielä Akseli paikalla, niin haluaisit sekin sanoa, mitä sun mielestä tulkinta on? No, tässä on aika hyvin tullut jo esille. Yksi, mikä on mielenkiintoinen mun mielestä, mikä vähän erottaa varsinkin klassisen musiikin vähän vapaammasta, on se, että vähän vapaammassa musiikissa tulkinta voi mennä jopa rytmien yli, mutta klassisessa musiikissa rytmi sitoo meidät aika vahvasti siihen tekemiseen. Mm-hmm. Tämmöinen pointti tuli mieleen. Joo, ihan hyvä pointti. Ja siinä... sitä ei voi lähteä niin tulkintaa vastaan rikkomaan. Niin. Jo jotkut tyylit on niin kuin ankarampia tässä suhteessa. Mutta just se on ihan tärkeä pointti. Ja toi, että missä musiikissa voi mitäkin tehdä, niin se on hyvä. Nimenomaan täytyykin ymmärtää. Mutta tietysti jos on ajatellaan just vaikka rytmiä, niin kuin resitatiivi vaikkapa, niin se taas on semmoinen, joka monelle tunnolliselle opiskelijalle vaikea, koska he lukee sitä ikään kuin juuri presiisen rytmin mukaisesti. Ja vaikka toki säveltäjä on yrittänyt säveltää sen täysin siis puherytmiin, niin helposti laulaja vielä pitää esimerkiksi tauon siellä, kun siellä on tauko merkitty. Mutta esimerkiksi niistä ei kannata silloin taas välittää ollenkaan, koska jos tekstipainotus, se on ehkä vaan se tauko siellä siksi, että on saatu niin kuin aika-arvot tahdissa menemään niin kuin sen tahtilain mukaisesti, mutta käytännössä pitää mennä niiden yli. Mutta joo, toi on, kaikki nämä on hirveän relevantteja, tärkeitä asioita. Ja sepä se on, että sitten tästä tulee niin monipolvista ja älyttömän kiinnostavakin, siis sekä opettaa että ennen kaikkea tietenkin itse esittää ja tulkita, kun löytää näitä kaikkia juttuja, mistä me voidaan puhua. Eli juuri se, että totta kai säveltäjä on kaiken alku. Ja sitten se runoilija siinä ihan tasavahvana ainakin liidissä. Ja siltikin siitä, eli heitä pitää palvella, että tuoda heidän intentionsa riittävän hyvin esille. Ja kuitenkaan se ei ole mielenkiintoista, ellei siitä tule jotain henkilökohtaista ja omakohtaista. Ja sitten tätä sanelevat nämä reunaehdot, juuri tyylit ja aikakaudet ja traditiot, josta sitten taas meillä on niin kuin opiskelussa paljon puhetta ja ihan syystäkin. Ja se muodostaa osan siitä tulkintaa. Ja me puhutaan tulkintatraditiosta, että esimerkiksi barokissa ei ole tapana tehdä niin tai näin. Ja sitten taas romantiikassa saa tehdä niin ja näin. Ja vaikkapa joku portamento, joka ei kuulu Bachiin, mutta kuuluu ehdottomasti Pucciniin. Niin siksi meidän täytyy hallita näitä tyylejä, että me ymmärretään sitten ihan puhtaasti jo musiikillisesti. Ja se, minkä mä oon tähän laittanut, on sitten se, että laulajana täytyy olla sekä muusikko että näyttelijä.
Ja nyt tämä näyttelijäosuus on se, mikä mua itseni hirveästi kiinnostaa ja joka mun mielestä valitettavasti vieläkin vähän jää, niin kuin sanotaan meidänkin opinnoissa, saattaa jäädä vähän niin kuin lapsipuolen asemaan, mutta että siinä on myös valtavat erot laulussa, laulajissa, lauluopiskelijoissa, että kuinka paljon he tuo niin kuin sitä näyttelijän työllistä lähestymistapaa siihen, ja haluuko he edes, koska voi myös ajatella, että joku ajattelee, että minä haluan palvella puhdasta musiikkia, puhtaasti sitä, enkä ala mitään komeljanttaria siellä tehdä, esittää mitään ekstraa, ja pelkääkin tavallaan tätä. Tämä on ehkä vähän vanhempi ajattelutapa, tosin laulajat on kautta aikojen eläytyneet valtavasti kappaleisiinsa, mutta nyt jos me ajatellaan tätä opettamisen kannalta, että meidän täytyy niin kuin ohjata tätä meidän oppilasta myös siihen suuntaan, ja siitä mä halusin tänään myös vähän lisää, mutta mennään ensin tähän niin kuin musiikilliseen tulkintaan, ja sehän on esimerkiksi se, mitä tosi paljon opetetaan vaikka teidän näissä studioissa, lead-kursseilla ja mestarikursseilla ja näin poispäin. Ja niissä on loputtomasti asiaa, jota voi löytää. Ja niistä löytää, siis jo nuotista löytää hirveästi asioita, jos osaa lukea ja malttaa lukea. Eli siis tietenkin säveltäjän kaikki merkinnät. Ja onko säveltäjä ajatellut siis tekstin kannalta, miksi hänellä on tietty, tai siis tietysti kappaleessa on tietty tempo, jonka säveltäjä on todennäköisesti merkinnyt. Siellä on selkeästi rytmitys, siellä on merkittyjä dynaamisia merkintöjä, eli dynamiikka viittaa siis voimavaihteluihin. Sitten agogiikka, tiedättekö mitä tarkoittaa agogiikka? Mä kysyn Tonilta, tiedätkö? Tai haluatko sen? No se on niin kuin rytmin käsittelyä, sanotaanko näin? Just niin, eli tosin sanoen, että vaikka siellä on merkitty rytmi, että nähdään ne selvästi, niin siltikin voi olla jotain rytmin sisällä tapahtuvaa kiihdytystä ja hidastusta tai jopa rubaatoa tai mitä tahansa. Ja se voi olla niin hienovarasta, että se ei varsinaisesti vie pulssia yhtään pois, mutta se tekee sitä äärettömän kiinnostavaa siitä musiikillisesta tulkinnasta. Ja sitten painotukset, jotka ovat musiikillisia painotuksia, mutta nyt kun meillä on vielä tässä tapauksessa aina teksti, niin sitten myös tekstipainotukset. Eli miksi säveltäjä on halunnut esimerkiksi tehdä niitä näitä, niin meidän pitäisi olla vähän niin kuin etsiviä ja uteliaita. Miksi ihmeessä se on kirjoittanut tähän forten? Tai vastaus, se nyt on aika yksinkertainen kysymys, se yleensä selviää jostain, mutta joka tapauksessa. Ja onko säveltäjä ottanut huomioon, että kauhean nopea rytmi, no miksi siellä on sitten noin paljon tekstiä, että kuinka kukaan kerkee tuota sanoa. No joo, näitä on. Ja nyt olisi kauhean tärkeää, että laulajana osaa katsoa koko partituuria ja myös piano, siis useimmiten meillä on se piano-osuus, siinä toki voi olla sitten ensemble tai jopa orkesteri, mutta siis kuitenkin kokonaisuus. Ja se tarkoittaa sitä, että me ei saataisi tuijottaa sitä omaa melodiaa vaan. Ja tämä pitäisi avata. Mä yritän puhua nyt pedagogisesta lähtökohdasta. Teille on näistä puhuttu teidän kursseilla ja teidän opettajat on puhuneet. Ja te tiedättekin näistä hirveän paljon, mutta mä puhun nyt tavallaan siitä, että kun te kohtaatte tämmöisen oppilaan, joka ei ole hirveän pitkällä, että kuinka te sitten tätä heille opastatte, että se on osa sitä laulutuntia. Sen takiahan siis laulutuntihan on niin kuin, siis siellähän pitäisi tehdä vaikka mitään loppujen lopuksi, kun siellä pitäisi niin kuin jo liikkua ja jumpata ja sitten pitäisi saada aikaa ja ryhdit ja kaikki ja tekstit ja fonetiikat ja sitten kaikki nämä musiikilliset seikat, niin kyllä se tekemisen puute ei yleensä tule ja tuntuu joskus siltä, että aika ei vaan nyt riitä. Mutta joo, ja sen takia käy usein niin, että kaikki nämä tulkinnalliset seikat, joista nyt tänään puhutaan, niin ne saattaa jäädä vähän sivuun valitettavasti, mutta tulevat esiin sitten, kun on esiintyminen edessä. Ja mä toivoisin, että niitä pidettäisiin mukana kyllä myöskin aivan tavallisella laulutunnilla, vaikka ei ole esitystä. Se tuntuu oppilaan kannalta joskus ihan tyhmältä. Ja sitten puhutaan siitä just, että kehtaako se, tuntuuko siitä nololta,
lähteä jotain ilmaisemaan, varsinkin jos ei siellä ole minkäänlaista yleisöä, että on vaan se sama vanha lauluopettaja. Mutta joo, tämä on kiinnostavaa. Pitää tutkia siis myös sitä sointupohjaa ja sen harmonioita ja mahdollisia dissonansseja, koska ne voi ilmoittaa jostain kiinnostavasta konfliktista, joka saattaa olla se tekstissä tai siinä musiikissa. Miten ne pidätykset purkautuu, kaikki tällaiset seikat, että pitäisi tutkia myös syvyyssuunnassa sitä musiikkia, eikä vaan niin kuin lineaarisesti, vaikka se on se meidän osuus. Sehän se on se meidän osuus. Ja siitä tulevat juuri tämä legato ja fraseeraus, jotka on niin kuin se laulajan tärkeimmät hyveet. Ja jos puhutaan klassisesta laulusta, niin legatohan on ehdottomasti yksi tärkeimpiä hyveitä, siis tärkeimpiä seikkoja, joka kiinnittää huomiota ja johon täytyy myös opettajana paljonkin antaa apuja, koska jostain kumman syystä legato ei ole helppoa silloin, kun siellä on sitä tekstiä. Mä aikoinaan mun poikani soitti selloa Suzuki-menetelmällä ihan pikkulapsesta asti ja sitten mä kävin varmaan sitten 10 vuotta sellotunneilla hänen kanssaan, kun siellä piti olla vanhemman mukana. Ja musta tuntuu, että mä opin siellä enemmän fraseerauksesta kuin ikinä missään. Juuri siksi, kun se melodia oli vaan se melodia, oli vaan se siihen kuuluva rytmi ja kaikki, niin jollain lailla siihen pääsi sisälle hyvin. Ja sen takia tämä meidän musiikillinen ajattelu täytyy koostua siis kokonaislinjasta, niin kuin arkkitehtonisesta semmoista muotoilusta, ja samalla kun meillä on sitten siellä onneton niitä tavuja, jotka meinaa helposti pätkiä, niin opettajana täytyy hirveästi auttaa. Kysynpä tähän väliin, että miten te opetatte oppilaalle legatoa? Millä ohjeilla saatte aikaiseksi? Nyt rohkeutta vaan aina vastata. Mä haluan, No mä voin sanoa. Ja. Just tänä aamulla treenattiin mun oppilaan kanssa, niin tehtiin ihan puhumalla. Mm-hmm. Ja pyysin, annoin esimerkin ja pyysin vaan, että niin kuin vokaalit olisi pidempiä ja sitten ne konsonantit vaan niin kuin leikkaisi sitä sointiputkea, mikä suusta tulee, että ne ei niin kuin keskeyttäisi sitä. Tulokseksi. Nyt mä katkaisin alusta. Etkö kuullut äskeistä? Nyt kuuluu. Joo, niin että kun sä annoit tuollaisen hyvän ohjeen, niin mitä siitä tuli seurauksena sitten? Kyllä onnistui paremmin, että alkoi löytymään. Ja sitten mä vielä pointtasin jotain tiettyjä paikkoja, missä hänellä oli tullut konsonantti vähän liian aikaisin, niin sekin auttoi. Joo, just tällaisia aivan konkreettisia neuvoja oppilaat kaipaa. Ja legatohan on perinteisesti sitä, että vokaaleja pidennetään, niin että puhuttuna se kuulostaa idioottimaiselta, mutta laulettunahan se ei kuulosta. Mutta kun sanot, ja niin kuin tämä vanha sanonta, että laulun jatkettua puhetta, niin siinäpä on yksi totuus kyllä. Ja eli pitää opettaa se, että mihin kohtaan sen konsonantin sitten voi lykätä. Ja miettiä esimerkiksi, että tuleeko se iskulle vai jo ennen iskua, mikä voi joskus olla aika fiksua, että saadaan vokaali iskulle, että konsonantti saadaan sinne sopivasti sijoitettua. Ja tästä legatostahan sitten voidaan päästä fraseeraukseen. Fraseeraus on kaikilla muusikoilla, varsinkin melodiasoittimia soittaville, mutta jos mietitään pianisteja, jolla on niin kuin ehkä helposti perkussiivisempi tapa lähestyä ja miettiä aina erinomaisesti syvyyssuunnassa, niin heillehän aina opetetaan, että kuvittele, että sä laulat sen, että kuule sieltä se laulava melodia. Tämä on sitten hauskaa just, että instrumentalistien käsketään laulaa ja laulajan yleensä soittaa, että se on hyvin yleistä, että me sanotaan laulajalle, kuvittele, että sä soitat sen viululla tai sellolla, että sä silloinkaan tekisi näin niin kuin näin. Niin
se auttaa kyllä heitä hahmottaa sitten, mistä on kyse. Joo, siinä on loputon työsarka, koska sitten monta kertaa se tekniikka ei vielä, vaikka hyvinkin osaisi ajatella legatossa, että miettii niitä pitkiä vokaaleja, niin sitten tekniikka saattaa olla semmoisessa vaiheessa, että ääni tulee niin kuin sillä lailla pätkittäin, yksittäisinä sävelinä, tai tuottaa vahingossa niin kuin jokaisen erikseen, jolloin tulee tätä niin sanottua tämmöinen svellari, josta siitä on monta tai tämmöistä nimeä, kuten nakkimakkarat tai luumut tai jotain tällaista, että se niin kuin aina, tavallaan siinä menee vähän kurkku kiinni aina sävelten välissä. Ja myös yksi ihan semmoinen tästä mun mielestä erinomainen neuvo juuri monelle, kun laulaja ei vielä hahmota, että mitkä tavut on oikeasti tärkeitä ja mitkä on vähemmän tärkeitä. Niin kun sehän tulee siitä kielestä, että jos meillä on saksaa, niin singen, ei se ole singen, vaan se on singen, springen tai mitä tahansa. Niin jos ei tiedä, että mitkä tavut on, me puhuttiin tästä jo siellä artikulaatio-luennolla, jos ei tiedä, mitkä tavut on painollisia tai mitkä on painottomia oikeassa tekstissä, niin vahingossa saattaa painottaa hassuja kohtia, jos se vaikka on korkeampi sävel. Ja sen takia sen legaton syntyminen voi epäonnistua. Ja tästä sanoi tosiaankin, muistan sen, Soile Isokoski sanoi yhdellä kurssilla, että laula ihan semmoinen tylsä legato. Eli tässä tapauksessa tylsä ei ole tylsä oikeasti kuulijalle, mutta sille laulajalle itselleen se voi tuntua siltä, että kai hänen nyt täytyisi tässä nyt jotain tehdä. Mutta jos luottaa melodiaan kaareen ja ihan vaan antaa sen äänen lillua niiden sävelten läpi, niin siitä voi syntyä paremmin legato. No, mä oon mennyt vähän tässä väärinpäin, eli toi lause, joka tulee seuraavaksi loppuun, koska mennään rytmiin, niin rytmin kohdalla Nyt ei kuulu kyllä mitään. apua. Nyt kuuluu. Joo, mun tietokoneessa on semmoinen omituinen vika, sanokaa heti jos mä häviän, että kun mä liikuttelen sitä, niin se saattaa jotenkin tulla joku häiriö. Kuulunko mä nyt? Kuuluu. Hyvä. Niin, että siis rytmi voi korostaa myöskin, kuvastaa myös temperamenttia. Ja se on hurjan tärkeä elementti, johon voi saada semmoista, ja sillä saa niinku ryhtiä kaikkeen siihen myöskin sitten siihen jatkuvaan legatovirtaan. Melodiasta puheen ollen saattaa joutua joskus kysymään, että hei, että miksi tässä on korkea nuotti? Onko sillä joku tarkoitus? Mitä säveltäjä on miettinyt, kun se on tälle sanalle kirjoittanut korkean nuotin? Niin juuri tämmöinenkin seikka kannattaa kysyä. Eli meidän täytyy kysellä paljon, että oppilas joutuu ajattelemaan itse ja ratkaisemaan itse, tai että hän tulee ajatelleeksi, koska välttämättä ei. Ja siitä syntyy sitten tämä niin sanottu fraseeraus, eli tuosta jo puhuttiinkin. Eli fraseeraushan on sisäinen liike siinä musiikillisessa säkeessä. Siinä täytyy olla joku suunta, siinä voi olla kliimaksi, kohokohta, johon ollaan menossa. Se voi esiintyä siinä fraasissa keskellä tai lopussa, ehkä jopa alussakin, mutta harvemmin. Ja sitten voidaan aina kysyä, että no mikä sana siinä on, että miksi siihen on tehty se kohokohta. Lead-säveltäjät, jotka on niin kuin todella tekstilähtöisiä, niin todellakin ottaa tämän huomioon. Se ei aina ilmene jossain barokissa tai jossain semmoisessa, missä mä nyt sanoisin, sellaisessa, joka on niin kuin lähinnä sen melodian. Että melodia on se tärkein elementti, jos puhutaan jotain 1800-luvun italialaista tai jotain, niin tokikin sieltäkin täytyy aina sitä etsiä. Sanokaa sitten, jos te olette mun kanssani eri mieltä jostain.
Tämä tekstianalyysi-sivu ja sillä oleva teksti on peräisin sellaiselta nettisivustolta kuin, mä en muista sen tarkkaa nimeä, mutta jossa on niin kuin laulutunteja sitten. Siellä Tuuli Lindeberg pitää jotakin laulutunteja. Ne on pikkuvideoita ja siellä on myöskin niin kuin kerrottu siitä, että mitä laulun tulkitseminen tarkoittaa ja muuta. Niin tämä on hyvä ohje siitä, että luetaan se teksti läpi ja mietin, mitä ajatuksia teksti herättää. Ja nyt sitten, jos on vieraskielinen, niin sen kääntäminen täytyisi tehdä sanatarkasti. Ei riitä, että tekee sen yleisesti, niin kuin esimerkiksi vaikka Laura-tietokannassa saattaa löytyä erinomaisia tekstejä, niin ne saattaa olla, että siellä on se käännetty se ajatus oikein, mutta ei tiedetä tarkkaan, mikä sana on mikäkin. Eli sekä itse ajatus että jokainen sana, koska sepä se juuri on, että se ei voi mennä niin, että vahingossa painottaa jotain merkityksetöntä tai jättää sen tärkeän sanan huomioimatta. Ja sitten se, että mitä he ovat nämä yhdessä, säveltäjät ja kirjoittaja, halunneet tällä sanoa. Ja sitten mikä on sun näkemys tästä painotuksesta. Siinähän on, tuossa on paljon ehdotuksia, esimerkiksi tekstin yleistunnelmasta. Ja aika kiva on tämä miettiä itselleen kehystarina, että kuvittelee, mitä on tapahtunut ennen laulun alkua ja mitä sen jälkeen tapahtuu. Eli siis siinä niin kuin etsitään sitä henkilöä, joka tätä laulua kertoo ja laulaa. Ja ne voi olla täysin omasta mielikuvituksesta, mutta ei se haittaa. Se auttaa kuitenkin hirveän paljon niin kuin asettumaan siihen, kun jos kylmiltään pudotetaan johonkin laulamaan jotain, eikä ole niin kuin sitä ajatusta siitä, mistä mä nyt tähän 1-2 tulin. Voi kehottaa myöskin tässä samalla, kun tekstiä analysoi, niin sitten oppilasta merkkaamaan sinne ne tärkeät sanat. Ja useimmitenhan tärkeitä sanoja on verbit ja substantiivit, ei niinkään mitkään partikkelit tai jotkut muut täytesanat, niin että näillä me pärjätään jo sitten siinä fraseerauksenkin suunnittelussa. Tärkein lause tästä luennosta, ja jonka te varmasti tiedättekin, on, että laulaja on tarinan kertoja. Ja silloin me halutaan kysyä, että kuka hän on? Tai onko heitä jopa useita, onko siinä laulussa dialogia? Esimerkkinä tästä vaikkapa Schubertin Erlkönig, Keijukaiskuningas, joka on aivan uskomaton dialogi. Ei dia, siinähän on 3, joku se on lapsi, isä, kuolema, joo, ja kertoja, eli 4 personaa. Niin sen tyyppinen laulu on äärettömän vaativa juuri siitä syystä, että niitä ei nyt voisi vaan laulaa posottaa samalla tavalla. Mutta silloinkin, kun kertoja on vaan se minä, se kuka siinä on, niin täytyy mennä sen taakse. Kuka mä nyt olen? Olenko mä joku muu kuin itse? Ja miten mä teen tästä henkilökohtaisen? Se tarkoittaa, että täytyy olla uskallusta laittaa tunteet peliin. Ja tämä on vaikeaa monelle, varsinkin suomalaiselle pikkusen ujolle ja aralle tai sisäänpäin kääntyneelle henkilölle. Siis kun miettii, että ketkä valikoituu ammattilaulajiksi, niin heillä on usein se valtava voimakas tarve ilmaista itseään henkilökohtaisesti. Ja usein he on myös temperamentiltaan ulospäin suuntautuneita, mutta ei aina. On myös niitä, jotka on hurjan ujoja niin privaattina, mutta sitten lavalla se kaikki pääsee irti. Ja se voi olla ihan mieletön purkautumiskeino jollekin tietyn tyyppiselle luonteellekin. Siis itse asiassa on paljon näyttelijöitä ja just kylälaulajakin, jotka on niin kuin, aika henkilökohtaisesti vähän ujohkoja, mutta he juuri nimenomaan saa semmoisen
valtavan, en haluaisi kutsua sitä kompensaatioksi, mutta jonkunlaisen, että se ilmaisu, jonka he saa päästää valloilleen siellä lavalla, niin se niin kuin täydentää heidän ihmisyyttään. Esimerkkinä on tosi paljon, ihan alkaen vaikka Jorma Hönninen, joka on aika varautunut ollut, ja varsinkin nuorempana oli hyvin sosiaalisesti varautunut ja ankaran oloinen, ja häntä pelättiinkin vähän ihan kollegoidenkin parissa, puhumattakaan sitten, kun hän oli oopperajohtaja. Mutta hänkin on vanhemmiten niin kuin hiukan vapautunut noin privaatissa, mutta hän on aina ollut valtavan intensiivinen lavalla. Ja toinen tämmöinen samanlainen on Soile Isokoski, joka on privaatissa toki eloisa, mutta ei millään lailla itseään korostava. Karita Mattila taas on, mä nyt voin kertoa heistä, kun mä tunnen heidät henkilökohtaisesti, niin on myöskin privaatissa hyvin pursuileva, semmoinen valtavan eläväinen ja niin kuin ei ole vaikea kuvitella, mikä hänen ammattinsa on, että hän ei ole ollenkaan mikään konttorissa työskentelevä hiljainen ihminen. Ja niin, eli ne tunteiden pelin saaminen myöskin silloin, jos se ei ole sen tyyppinen ihminen, ja voi nyt olla, että teidän lauluoppilaat ei ole ikinä missään saaneet tehdä mitään sellaista. He ehkä ei ole näytelleet missään, jos olisi saaneet kokeilla. Että se voi olla ihan ensimmäisiä kertoja, kun heiltä vaaditaan jotain tällaista, ja nyt mä viittaan siihen, että hän sitten toivottavasti esiintyy konsertissa maaliskuussa, joka on sitten kaikille aina pedioppilaille, niin kuin tiedätte, vaikka sehän peruntui viimeksi, että saisi nähdä. Joo, niin se tarkoittaa, että täytyy uskaltaa ja täytyy päästää häpeästä irti. Ja nyt me mennään hyvin pitkälle asiaan, joka liittyy sitten ilmaisuun ja näyttelijän työhön, jota teillä on itsellänne siellä eri määriä laulun opiskelijoina. Sitähän aina toivotaan enemmän. Se on totta. Ja nyt jos puhuttiin äsken niistä musiikillisista tulkintamahdollisuuksista ja keinovaroista, niin nythän se on niin, että näissä laulumusiikistudioissa ja muissa, niin valitettavasti se, mitä mun kokemus on, ja varsinkin kun pianistit on niitä, jotka niitä opettaa, niin siellä puhutaan ilman muuta tekstistä ja sen merkityksestä, mutta samanaikaisesti tämä näyttelijän työllinen osuus on minun mielestäni. Voitte sitten sanoa, että Outi sanoi niin, ja en tiedä, onko joku samaa mieltä tai ei, mutta se olisi mulle hirveän tärkeää nähdä siinä laulutulkinnassa myös sitä puolta. Mutta mä en tiedä, kuinka paljon siihen saa. Rohkaisua varmasti saa, mutta saako konkreettista apua, sitä en kyllä aina ihan varma ole. Ja niin kuin ihan henkilökohtaista ohjausta, millä lailla jotain asiaa kannattaisi ilmaista ja lähestyä näyttelijän työn kannalta. Koska laulaja on näyttelijä, siis sen ei tarvitse olla mikään komelianttari, semmoinen. Ja kaikki laulutkaan ei nimenomaan vaadi sitä, mutta sen täytyy olla uskottava siinä omassa ilmaisussa ja tulkinnassaan. Nythän sitten tietysti, jos ei näe näe esiintyjä lainkaan, että hän onkin nyt vaikka radiossa tai levyllä, niin me ei voida aina tietää sitten, että kuinka paljon heillä sitä ilmaisua on näkyvissä, mutta se toisaalta kuuluu myös äänessä. Se esimerkiksi tunnetila ehdottomasti kuuluu äänessä. Siitä tämä ihan sivulauseena oli aikoinaan Eija Järvelä, joka on valmistunut aivan ensimmäisenä musiikin tohtoreiksi meiltä, niin hän on tehnyt semmoisen tutkimuksen siihen. Sen nimi oli Conveyed Intention, eli miten se kääntää, niin kuin intentio eli aikomus, joka oli ilmaistu, jotenkin välitetty, conveyed. Ja siinä hänellä oli tässä semmoisia testejä, että laulajat, pyydetyt testihenkilöt lauloivat eri vokaaleja, siis se ei ollut mitään tekstiä, joka olisi niin kuin ollut kontekstissa, mutta he lauloivat eri vokaaleja ja yritti saada siihen laulettuun säveleen jonkun tunteen, kuten vaikka ilon tai vihan, ja varmasti oli muitakin. Ja sitten toiset testihenkilöt, jotka olivat
laulunopettajia, he olivat tottuneet kuuntelemaan laulua, niin he arvioivat, että kuuluuko siinä se tunne. Tämä on tosi kiinnostavaa, että kyllähän se kuului todellakin. Ja ei ollut vain naaman ilmeistä riippuvaista. Mutta mennään pikkusen, puhutaan hiukan tästä ihan laulajan, näyttelijän työstä. Siis aikoinaan on ollut ja on vieläkin olemassa niin anteeksi mä vielä palaan hiukan tohon, että irti häpeästä. Enhän mä kehtaa. Se on monelle tosi suuri este. Ja heitä ei ole, niin kuin, siis kaikki olemme kasvaneet hyvin erilaisissa oloissa. Onko meitä kannustettu jo pienenä ilmaisemaan itseämme ja ollaanko me esiinnytty perheessä kaikille sukulaisille vai onko meitä dempattu ja ei ole saanut sanoa jopa tunteistaan. Siis niin monenlaista taustaa löytyy ja te ette voi tietää millainen teidän oppilaan tausta on, mutta te voitte hiukan sitten kautta rantain selvittää sitä ja miksi sen uskaltaisi. Ja moni sanoo siellä alussa, on sanonutkin, että en mä nyt kehtaa. Jonkunlainen häpeä on taustalla. Ja joskus laulunopiskelija kokee, että hän on vasta niin alussa, että kun hän ei ole mikään oikea laulaja, niin eihän nyt tässä kehtaa ruveta esittämään mitään. Ja se on niin kuin virheellinen ajatus. Jopa täysin ilman tekniikkaa niin voi valloittaa yleisön sillä, että uskaltaa olla siinä auki, avoin ja oma itsensä. Tai oman itsensä kautta se kertoja, josta laulussa kerrotaan tai josta laulu kertoo. Eli tässä on paljon kannustamista, paljon rohkaisua, sellaista jopa liioittelua. Ja eikä pidä missään nimessä ajatella, niin kuin tiedätte, te ajattelekaan, että en mä nyt tässä kehtaa, että kyllä mä sitten siellä esityksessä vasta teen. Nimittäin mitäs järkeä siinä on, niin näyttelijätkään jätä näyttelemättä harjoituksissa, ajattelee, että he säästää sen sitten sinne enskariin. Totta kai, mehän harjoitellaan nimenomaan sitä ilmaisua. Että tämä kannattaa oppilaalle myös tuoda esiin. Niin sitten, miten näyttelijöitä koulutetaan? Mietitäänpä, hehän on tässä ihan samassa tilanteessa. Niin me niin kuin jollain lailla ehkä ymmärretään paremmin, että joo, totta kai niitä koulutetaan, niin pitää käydä monen vuoden teatterikorkeakoulu. Siellä ne oppii erilaisia tekniikoita. Joo, että niin kuin joku tämmöinen metodinäytteleminen, jonka aikoinaan venäläinen Stanislavski kehitti, ja sitten jonka mukaisesti myöskin tosi kuuluisa Actor Studio New Yorkissa Lee Strasberg opetti, ja siellä muun muassa tämä Marlon Brando käytti tätä metodia, niin se tunnetaan siitä, niin siis sehän on sitä, että käytetään omia tunteita ja muistoja, mennään niin syvälle omiin ehkä asioihin, mitä on koettu, ja räydytään siellä ja näin poispäin, ja sieltä kautta saadaan sitten sitä ilmaisua, mitä tarvitaan missäkin. Ja tässä siis omat muistot on hyvin tärkeitä. Niihin voi eläytyä, kukaan ei kuitenkaan oikeasti tiedä, että mikä muisto se oli. Että tässä on nyt on kysymys mistään autoterapiasta. Vaikkakin joskus kyllä laulaminen on ilmaisullisestikin kyllä hyvin terapeuttista. Se on siltikin monelle harrastajalle juuri näin. Mutta se, että jos aina joutuu menemään sinne hirveän syviin vesiin, niin se voi käydä henkisesti hyvinkin raskaaksi, ettei tarvitse olla murhaaja, vaikka näyttelisi murhaajaa ja näin poispäin. Niin nykykäsitys, ehkä jossain määrin tätä metodinäyttelemistä varmasti tosi paljon vielä harrastetaan, mutta sitten monet, ja erityisesti ne, jotka joutuu vetämään niin kuin tämä kuuluisa 8 shows a week, eli niin kuin vaikka musikaali, joka vetää tosiaan 8 kertaa viikossa, niin ei yksinkertaisesti voi omaa minänsä rikkoa joka kerta niin valtavasti käymällä läpi näitä, että täytyy toisella tavalla löytää niin kuin mielikuvien kautta näitä tunnetiloja. Eli että suojellaan omaa sisäistä minää, mutta se ei tarkoita, etteikö niistä saisi aitoja. Mutta tämähän on nyt siis tosi
tästä voisi pitää seminaareja ja vuosikausien juttuja, lukea kokonaisia kirjoja, mutta että auttakaa oppilasta löytämään se mielikuva ja eläytymään siihen. Jopa voi teettää harjoituksen, niin kuin vähän siinä, mihin mä viittasin sitä Eijan tutkimusta, niin voi teettää ihan tavallisen ääniharjoituksen ja pyytää laulamaan se oikein jossain tunnetilassa. Esimerkiksi oikein iloisesti, sehän nyt on hyvinkin tyypillinen. Voi myös pyytää sitten siihen kaikkia näitä vastakkaisia myös negatiivisia tunteita. Nythän sitten on niin, että jos pyytää laulamaan jotain oikein vihaisesti, niin kuin raivon vallassa, niin silloin on just laulajan siis voi olla, että näyttelijä saattaa rikkoa äänensä sellaisissa tilanteissa ja se tuntuu tosi aidolta, mutta glasarilaulaja joutuu aina pitämään pään kylmänä, että miettii vähän sitä kurkkua, ettei nyt tässä lähde rikkoon sitä. Mä muistan, kun mä olin kerran yhdessä operaproduktiossa mukana, jossa ohjaaja sitten harrasti sellaista, että ennen tavallaan harjoitusten alkua niin eläydyttiin kaikenlaisiin fiiliksiin ja siinä piti ehdottomasti käyttää ääntä ja niin kuin huutaa. Ja mehän oltiin sitten tietysti aivan siellä aika onnettomia, koska me tunnettiin, että nyt menee ääni, koska jos karjuu vaikka siis teknisesti oikein karjuminen, niin se ei ole ollenkaan helppoa. Niin helposti sitten vielä, kun oli vähän kokematon, niin lähti kovin mukaan siihen. Ja no niin, sitten olikin ihan kaput täältä, että lähdepä siitä sitten laulaa jotain teknisesti vaikeaa, vaikka Mozartia. Mun oma kokemus on esimerkiksi Yönkuningatar, jonka pitää olla raivoissaan. Der Hölle Rach kocht in meinem Herzen. Niin mähän ajoin itteni aina tämmöiseen tilaan, että niin kun mä olin muka sit siinä täysillä, eli mä käytin jotain ihme metodin näyttelemistä sillä seurauksella, että sit ei se laulaminen ollutkaan niin yksinkertaista sen jälkeen, kun se on äärimmäisen vaikeaa virtuosista laulettavaa, että pitää niin todella varjella sitä pilliä. Niin balanssi tämän kanssa on, että siksipä myöskin, jos nyt hiukan poikkean tästä, niin siksi myöskin aina varoitellaan liian dramaattisten roolien laulamisesta. Et koska siellä tulee ne voimakkaat dramaattiset tunnetilat, murhat, tapot, kaikki hirveät, niin kuin Toskassa tai missä Verdin operoissa jossain, niin laulajan täytyy olla tosi kokenut, että se hallitsee sekä ne tunteensa että sen laulutekniikkansa samanaikaisesti. Mutta ei me nyt olla ihan niin pitkällä vielä näiden meidän oppilaiden kanssa. Silloin tulee tämä kysymys, että no miten sitä tunnetilaa nyt ilmaistaan, niin kannattaa muistaa, että näytteleminen on ajattelemista, ei esittämistä. Amatöörit esittää, ne näyttelee. Kauheasti tulee vaikka minkälaisia ilmeitä, pahimmillaan tämän näkee noissa amatöörimäisissä oopperakuoroissa, kun heille ohjaaja sanoo, että nyt te kaikki katsotte tonne ja näytätte oikein hämmästyneiltä, kun se henkilö tulee sisään, niin siellä on kaikki eli siis menee ihan överiksi. Ja tämä on kyllä valitettavasti monella oopperalaulajallakin jopa, anteeksi, olen kriittinen, niin kuin mä oon sen verran katsonut teatteria, että mun on nykyään jo tuon oopperan kanssa vähän niin kuin menee sille, että miksi? Siis kun se ilmaisu on tärkeää, niin ei se saa kuitenkaan mennä yli. Mutta eli meidän pitää ajatella sitä mielikuvan kautta tai ehkä sen oman muiston kautta sitä tunnetilaa. Ajatella sitä. Eli ensin aivot, sitten tulee sydän. Ja silloin se tuntuu niin kuin meissä kokonaan läpi. Tavallaan, että se ei saa toisaalta olla myöskään vaan älyllistetty. Että se täytyy tulla meihin kroppaan. Ja kroppaanhan se ei tule pelkällä niin kuin, kylmällä ajattelulla, vaan se pitää saada meidän koko kehoon. Ja siinä pitää uskaltaa. Siihen syntyy sitten se virittäytyminen ja se heijastuu hengityksessä. Et niin kuin pelko, hengitys,
se täytyy olla jotain. Se ei voi olla täysin Nyt tullaan sitten tämän tekniikan kanssa operoimiseen, että me hallitaan teknisesti meidän lauluhengitys, joka meillä on niin kuin vuosien ajan opetettu. Ja sitten kuitenkin meidän täytyisi olla jotenkin siinä tunteessa. Eli me voidaan hirveän käyttää hengitystä myös ilmaisemaan ihan tarkoituksellisesti, eli laulaa niin kuin, tai hengittää ikään kuin epäortodoksisesti tietyissä tilanteissa. Sitten syntyy valtava sisäinen jännite ja sisäinen intensiteetti, ja se voi olla vahva, vaikka me ei liikuttaisi lainkaan. Se näkee vaan siitä persoonasta, että nyt se on niin kuin sähköistynyt. Se näkee asennosta, katseesta, ilmeistä ja eleistä, mutta siis todellakin viimeisenä vasta tulee nämä ilmeet ja eleet. Koska sitten, jos sä ajattelet, että ilmaisu on sitä, että mä otan jonkun ilmeen ja mä otan jonkun käsiliikkeen tai näin, niin sehän on silloin just sitä, mitä me kutsutaan päälle liimatuksi. Se täytyy tulla sisältä päin. Mutta ensin pitää ajatella, jotta niin kuin tietää, että mistä on kysymys. Niin, tämä on äärettömän kiinnostavaa. Voi olla äärettömän raskasta, mutta useimmiten oppilaalle, jos he sitten lähtee tähän leikkiin mukaan, niin myös hirmuisen kiinnostavaa ja kiitollista. Aina pitää miettiä, jos ajatellaan nyt laulusta, laulu alkaa ja loppuu, että mikä se alkutilanne on ja mihin me ollaan siinä laulun aikana menossa. Mikä on sen esittäjän konflikti? Että jopa kaikkein yksinkertaisimmassakin laulussa voi olla joku konflikti. Otetaan Kilpisen illalle. Se lähtee hyvin seesteisesti. Illalla kävelin mä kangasta pitkin, kankalta kimpuksi kanervia kitkin. Yö oli ihana ja tuuloset nukkui. Kukat kaikki tuoksui ja käköset ne kukkui. Tässä ei ole vielä mitään konfliktia, se on vasta niin kuin alkua siitä, että millainen maalataan niin kuin se tunnelma siitä maisemasta. Mutta me tiedetään, että tässä tapahtuu jotain myöhemmin, josta nyt tämä niin tuttu laulu saattaa, että tunnette. Tulee jännä välisoitto, semmoinen vähän staattinen, mutta jos on dissonanssia. Ja se virittää meidät kysymään, että mikä minun sydämeni synkäksi saikaan. Tässä tulee se konflikti. Et huolimatta siitä, että oli näin ihana tämä meidän maisema ja se, missä me ollaan illalla, niin jotain meitä vaivaa sisäisesti. Ja sitten tulee se musiikki, joka saa meidät kysymään sen kysymyksen, että mikä minun sydämeni synkäksi saikaan. Ja vastaus tulee seuraavassa. Muistoni lensivät nuoruuden aikaan. Mitä siellä nuoruudessa oikein oli tapahtunut? Sitten tullaan, että siinä se kukka nyt on. Katselin kädessäni kankahan kukkaa. Muistelin armasta tai muistelin impeä, tuuheaa tukkaa. Siinä oli se kipeä kohta. Siitä se muisto oli se kova paikka, jonka seurauksena tulee vähän tämmöinen purkaus, että maahan mä kanervani kauniit heitin, niin kuin mä ilonikin muutahan peitin. Eli ei ole enää iloa, koska rakastettu on kuollut. Ja tämä pieni laulu, jota laulaa kaikki aloittelijatkin, sisältää valtavan ison sisällön, ajatuksen, kaaren, tunteen. Että tämä oli nyt ihan esimerkki. Että aina meillä on melkein aina joku konflikti. Ja se tekee siitä kiinnostavan. Ja se voi olla niin sanottu alateksti, siis se voi olla, tai subtext, se voi olla se, niin kuin, tavallaan sen sanotun tekstin alla. Ja joskus, jos tuntuu, että ei tässä ole konfliktia, niin siitäpä tuleekin jännää, jos sen keksii. Heti tulee erilainen olo sille esittäjälle, kun se miettii, että mitä siellä alla on. No, eli niin kuin äsken sanoin, ilmeet ja eleet on vasta sitten se viimeinen oikeastaan. Ja niiden kanssa kannattaa olla pikkusen varovainen. Eli
Eli ylitulkinta on heti just se, että alkaa tulla liiallisia eleitä, kauheasti jotain käsiliikkeitä, vaikuttaa teatraaliselta ja niitä kutsutaan päälle liimatuiksi tai sitten, että se niin kuin kuvitetaan. Kuvittaminen on tätä, että kas metsämökin ikkuna ja mikä joku uloskurkista. Sitten tämmöinen niin kuin lapsille kuvitetaan niitä lauluja, kun niille näytellään tavalla, että mitä tässä tapahtuu. Jäänyt laukka laaputtaa ja oven kolkuttaa tämmöisinä. Niin pois taidelaulusta, ellei sitten olekin just joku parodia tai karaktääri tai joku sellainen ihan erityinen vitsi, niin totta kai sitten. Ja totta kai tähän vaikuttaa hirveästi se oma mentaliteetti ja oma temperamentti. Ja laulaja vailla temperamenttia on kyllä aika tylsä, mutta sehän ei ilmene kaikilla samalla lailla. Ei se ole aina sitä, että niin kuin saa jotain valtavia kohtauksia. Että jokainen omalla tavallaan. Ja sitten tässä on tämä viimeinen tulkinnan rakentaminen teksti, niin se liittyy juuri siihen, että joka oli siellä nettisivulla, josta mä äsken mainitsin, jossa puhuttiin ensin tekstianalyysistä, niin sitten siellä on myöskin tämmöinen, että miten sinä esittäjänä voit välittää yleisölle oman käsityksesi tekstin ja musiikin tapahtumista. Jälleen sitten hyviä neuvoja, kerro tarinaa, liioittele vastakohtia, tempaa yleisön mukaasi. Tunne tekstin tunteet omassa vatsan pohjassasi. Eli se tunne täytyy olla fyysinen. Et se ei riitä, että sä esität sitä iloa tai jotain, sun päästä tästä niin kuin poikki ja se on vain jossain tällä näin. Niin ihan siellä pohjassa asti. Ja siis siinä on se hyvä puoli, että silloin se tavallaan parhaimmillaan yhdistyy laulutekniikkaan. Aikoinaan tunnettu edesmennyt tenori Peter Lindroos, hän sanoo, että mitä se tuki on? Tuki on emootio. Mä muistan tämän. Eli kun hän oli hyvin emotionaalinen ja intensiivinen laulaja, niin kuin tenorin onkin, hyvä ollakin, italialainen Puccini-tenori, niin se, että tuntee voimakkaasti, niin koko kroppa fyysistyy toivottavasti. Ja tätä täytyy oppilaalta vaatiakin ja heille voi opettaa sitä, että käskee, niin kuin, olepas nyt ihan, niin kuin esimerkiksi, olepa nyt ihan täysin neutraali, että sä et tunne mitään, sä oot niin kuin uutisten lukija tai sitten olepa sitten valtavan rakastunut. Näkyykö fyysisesti jotain eroa? Niin mun mielestä tässä on hurjan kiinnostavaa. Ja nythän se on, niin kuin, mä tiedän, että tämä on yksi asia, millä niin kuin laulajiakin arvioidaan. Siis kun me otetaan meille vaikka tämä akatemian laulaja sisään, jos heillä ei ole tätä, niin paraskin ääni voi jäädä rannalle. Ja on jäänytkin montakin kertaa. Eikä ehkä voi käsittää, että miksei mua huolittu. Mä olen vuosien varrella nähnyt monta tällaista tapausta. Sitten mä oon nähnyt, luen kiitos, myös niitä, jotka on niitä ihana äänisiä, mutta joilla ei niin ole mitään. Niin he on sitten kehittäneet itseään ja uskaltaneet. He on rohkaistuneet, löytäneet, kaivaneet itsestään sitä ilmaisua juuri näin, että se on fyysistynyt, siitä on tullut vahvaa ja se taiteilijuus on silloin puhjennut. Se on aivan mahtavaa nähdä ja kaikkein tärkeintä oikeastaan. Mä halusin esitellä tässä tällaisen amerikkalaisen David Brunettin metodin, joka on nimeltään song acting. Ja mä oon tutustunut häneen kautta rantain ja en henkilökohtaisesti, mutta mun poika on käynyt siellä myös opiskelemassa ja sitten mä sieltä tutustuin. Hän on tämmöinen amerikkalainen vocal coach. Hän on alun perin pianisti, mutta myös oli sitten jo pianistin ohessa myöskin näyttelijäksi ja näyttelijänä
huomasi, miten paljon, tai siis niin kuin, tavallaan vahva musiikkitausta, ja hän huomasi, että miten näyttelijöillä ei ollut oikein keinoja niin kuin ilmaista, varsinkin musiikkiteatterissa. Useinhan siinä käy niin, että kun hyvä näyttelijä laitetaan laulamaan, niin yllättävää kyllä, ei sieltä aina synny niin kuin kokonaisvaltaista tulkintaa, vaan voi käydä niin, että silläkin menee huomioon ihan vaan siihen äänentuottoon ja se niin kuin jäykistyy, jähmettyy eikä saa sitä ilmaissut tulee esiin. Ja tämän yhdistäminen, siis näyttelemisen ja laulamisen yhdistäminen, tietysti puhumattakaan vielä tanssista, joka ei nyt oikein kuulu aina klassisen laulun vaatimuksiin, mutta niin kuin musiikkiteatterissa kyllä, niin sehän on mieletön kombinaatio. Ja se ei tarkoita, että niistä yksikään olisi vähäisempi, mutta tietysti useimmilla on joku vahvuus, se ensisijainen. Niin hän on kehittänyt sellaisen metodin, kun hänellä on studio New Yorkissa, missä hän sitten opettaa näitä alalle aikovia. Ja se on aivan tämmöinen askeleittain menevä. Ja siinä on hirveä, ja nyt tätä voi täysin soveltaa meidän klassiseen lauluun ihan mihin vaan. Mä oon jonkun verran soveltanut itse sitä, no en kovin paljon, voisi ehkä tiedä enemmänkin. Taas jälleen kerran, kun ei ole sitä aikaa. Mutta ensin puhutaan se teksti, siis sen runon teksti ihan niin kuin näyttelisi sen. Ja siinä vaiheessa kysytään kaikki nämä kysymykset, jolloin me päästään sisään siihen, että kuka tämä on, miksi se on siinä, missä se on, mikä sitä vaivaa, mikä sen konflikti on, miltä siitä tuntuu, mihin se haluaa mennä. Kaikki nämä asiat. Ja haetaan niille jokaiselle se sopiva tunnetila, että miltä se tuntuu itsessä. Ja kun se on löydetty, siinähän tähän voi mennä pitkä aika, se voi vaatia monta keskeytystä ja monta kysymystä niin kuin opettajalta. Ja sitä, ettei hyväksy ihan sitä kaikkein ilmeisintä, vaan todella kaivetaan. No sitten sen jälkeen otetaan siihen, esimerkiksi jos meillä on pianisti paikalla tai itse opettajana soittaa ja näin, niin oppilas puhuu sen tekstin siihen musiikin päälle, mutta rytmissä. Eli täysin siis siinä rytmissä, mikä se laulukin on, mikä on vaikeaa, koska siinähän täytyy venyttää tiettyjä sanoja. Mutta silloin just se on se hyvä puoli, että silloin just ymmärtää, että hetkinen, minkä takia tämä sana on pitkä. Että onko siinä joku järkevä syy. Esimerkiksi tuossa äskeisessä illalla laulussa, niin siellä tulee se kysymys, että mikä minun sydämeni synkäksi saikaan. Muistoni lensivät nuoruuden aikaan. Minkä takia nuoruussana on pitkä? Koska. Siinä on se tarkoitus. Se oli se muisto. Se nuoruuden kipeä muisto. Yleensä löytyy joku syy. Mutta siis tämä on myöskin se, mitä kutsutaan operetissa melodraamaksi. Että niin kuin että se orkesteri soittaa jotain ihanaa, romanttista. Ja sitten nämä primadonna ja sankari, tenori puhuvat siinä päälle venyttäen sanoja, mikä on tosi kauheata oikeastaan, niin kuin suorastaan teatraalista, mutta ei ollenkaan kyllä helppoa. Et kokeilkaapa joskus puhua sitä tekstiä sen musiikin päälle. Ja siis ei vain venyttää niitä sanoja, vaan myöskin käyttää sävelkorkeuksia, joita oikeasti laulussa on. Mutta ei niin kuin laulamalla, vaan silleen, että vaan menee vähän ylemmäksi. Ja siis huomio, se ei ole ollenkaan helppoa, kun puhuu. Jaksaa kannattaa sitä pitkää vokaalia. Se vaatii siis kroppaa myöskin. Niin näin me on luotu näiden 2 ekan askeleen jälkeen me on luotu tavallaan se pohja, mihin sitten voidaan laulaa se koko laulu. Ja nyt olisi kaikki nämä elementit mukana. Ja me oltaisiin löydetty syyt kaikelle, se tunnetila, merkitykset, sisäiset, kätketyt, ilmeiset, kaikki merkitykset. Niin, olkaa hyvä, siinä on teille sellainen hauska tapa, jota voitte kokeilla. Voitte tosiaan mielellään kokeilla. No, mulla oli pari videoa, jota mä halusin kanssa tässä näyttää. Nyt on semmoinen kysymys just aloittelijalle varsinkin hirvittävän vaikeaa, nämä alkusoitot ja välisoitot ja loppusoitot.
niin sehän on, kun te opetatte heitä ja sitten esimerkiksi valmennatte konserttiin, niin te saatte heille varmasti kertoa, että hei, se laulu alkaa jo ennen kuin se pianokaan on aloittanut. Että sä oot jo valmis tunnetilassa tai fiiliksissä. Ja että sä et voi vaan siinä odottaa vuoroos, niin kuin kohta mä aloitan, vaan se alkusoitto on jo laulua. Sitten entäs välisoitto? Sen lisäksi, että se antaa kivan pienen relaustauon, jonka aikana voidaan hengitystä esimerkiksi rentouttaa ja saada pohjaan, se on siitä hyvä, niin siltikään ei saa pudottaa ajatusta ja tunnetta. Että sen täytyy säilyä yli välisoiton. Se voi jopa se välisoitto herättää uusia mielikuvia, uutta ajatusta. Se voi valmistaa siihen seuraavaan, että minkäs takia, nyt seuraavaksi mä sanon näin, niin kuin esimerkiksi siinä illalla oli se pieni välisoitto, niin sitä kautta se auttaa jatkaa sitä laulua olla siinä tunnelmassa. Ja sitten se laulu loppuu, mutta onkin vaikka pitkä loppusoitto. Niin tämä on niille monille aloittelijoille hurjan vaikea kannatella sitä, että pysyy siinä tunnelmassa. Eikä esimerkiksi laske katsetta odottamaan sitä, että no lopettaisi nyt toi pianisti, vaan pysyä ihan sisällä siinä fiiliksessä. Ja vielä sekunti sen jälkeen. Sitten vasta palataan niin kuin omaan privaattiin. Tästä mulla oli semmoinen kiive, hetkonen. Tää oli tää. Mä lopetan tän hetkellisesti ja menen tonne. Kato. Hetkinen. Mun täytyy tietysti jakaa nyt tänään. Tässä on, näkyykö tää? Näkyy. Ja kiitos. Niin, tässä on Joyce DiDonato, mestariluokka Carnegie Hallissa. Ja tässä tämä laulu täytyy laulaa itse asiassa minuutin aikana, niin eihän vielä pääse oikein laulamaankaan, mutta katsotaan mitä se Joyce tästä sanoo. Yes, and the C is for you. Are you sure? Yes, of course I am. So let it mean something different each time. Let's just try just the beginning part and see. And then we'll go on. Strength. You kill it. Do you know when you kill it? You're like all strong warrior princess, and then you go, and it looks like a singer thing instead of Semiramide. Do you know what I mean? Yes. But singers, we do this. The introduction happens, and we're all acting, and then we go, now I have to sing. No. This is da-da-da-da-da. You're there. Then use this later, but don't let it be automatic, okay? No niin, se oli noin lyhyt pätkä, mutta siis kuten Ritorno, yes. No. And the C is... Kuten huomaatte, ja niin kuin mä oon nähnyt satoja kertoja, laulaja ei pysty aloittamaan ilman, että hän laittaa kädet tähän. Se on täysin vaistomaista, mutta se ei tuomme yleensä mitään lisää sen tulkintaan, vaan päinvastoin. On älyttömän vaikeaa olla siinä, niin kun, jos kädet on sivulla, niin se ei tarkoita, että sä oot tumput suorina, vaan sulla on se valmius. Ja sitten sä lähdet siitä suoraan, ota auki ja uskallat. Niin, toi on yksi sellainen tyypillisimpiä maneereja. Ja nyt jos me miettii ilmaisua yleensäkin laulajan tulkintaa, niin tää käsien, näettekö te mut muuten? Vai onko mä hävinnyt kuvasta? Näkyy. Nähdään jatkuvasti. Joo, mä yritän täällä käsien väännellä. Niin se, että tämä käsien
lauluasento tässä, se ei kyllä ilmaise juuri mitään, ellei sitten olisi niin kuin tarkoitus rukoilla. Mutta niin se on pelkkä maneri ja erittäin niin kuin minua ainakin häiritsee hirveästi. Siis just sen takia, kun se ei ilmaise mitään. Eli miettikääpäs ja katsokaa itseänne seuraavan kerran, kun laulatte ja katsokaa sitä oppilasta, että tuleeko se hirveä tarve just kun se on aloittamassa, niin heti alkaa tämä. No joo, se oli semmoinen. Sitten, nyt täällä on yksi semmoinen vähän pitempi video, jonka mä ajattelin, voitaisiin katsoa ihan kokonaan samalla. Siinä opitte yhden ihanan laulun, ellette osata tunteekin. Semmoinen kuin Ernest Charlesin If I Ever Sing to You, jotenkin näin. Se laulu, jonka tässä kyllä laulaa mies, niin jos te olette nähneet sen leffan Florence Foster Jenkinsista, jossa Meryl Streep esittää häntä, niin kun se Meryl laulaa itse, kaikki ne, tiedättehän te tämän jutun, niin kun se laulaa itse ne kaikki Florencein osuudet, niin se on niin kuin osa olla just niin järkyttävän falski. Mutta sitten kun se laulaa lopuksi sen, kun se on päässyt niin kuin muka taivaaseen, niin laulaa sitten sen tosi liikuttavan laulun, niin hän laulaa tosi kauniisti, vaikka ei olekaan ammattilaulaja. Mutta tässä on yksi poika ja tässä tämä opettaja on semmoinen Claudia Friedlander, joka on myöskin New Yorkissa ja hyvinkin arvostettu ja myöskin laulajien fyysiseen ilmaisuun tosi paljon, fyysiseen kuntoon tosi paljon keskittynyt opettaja. Hänellä on semmoinen kirjakin kuin The Vocal Athlete, joka on mun mielestä, mä oon tilannut sen Akatemian kirjastoon, että se muuten on siellä. Tilasin ja luin sen ensimmäisen, se on siellä. Niin kuin fyysisen instrumentin kehittämiseen liittyen, mutta tässä puhutaan siitä, että paljonko siinä ilmaisussa ja tulkinnassa, kuinka paljon se kestää sitä fyysistä ihan liikettä ja eleitä. Niin katsotaan tämä nyt, se kestää 8 minuuttia. Physical movement is appropriate for performing an art song. When you perform an opera aria with piano, you want to recreate as much movement in your face and in your body as you can, as there would have been if you were actually performing in the opera. But an art song is very different. There are a couple of reasons. First of all, art songs are designed to be close collaborations between the singer and the pianist. If I stand here, I can see Eric out of my peripheral vision. I still want to be communicating as much with my face and my body as I can, but I don't want to lose that contact. I can move around a little bit and I can kind of still see him. It's important for him to also be able to see me so that he knows when I'm breathing, so that he can see my mouth moving. This makes it possible for us to sync up our performances very, very closely without it being obvious that we're like looking at each other. But if I step a little bit too far forward, I can't see him anymore. And if I turn my back to him, then he can't see my mouth and he can't see me breathing anymore. So I still want to be able to create as much of the character as I can, but what I want to do is communicate as much as I can with my face and my voice and just a little bit of movement without losing that crucial contact with my collaborator. The other important reason to limit your movement when you're performing an art song is that what you want to communicate is an intimate, internal emotional landscape to your audience. You want to draw them into the poetry and into your singing rather than delivering an action sequence. Too much movement will take away from that intimate performance of the poetry. Giovanni is working on an art song called When I Have Sung My Songs by Ernest Charles. Giovanni, why did you choose this song? I feel that it's a very beautiful, expressive love song, and that I'm able to really show my expression through it. And with a beautiful melody, and like it's a very passionate song. So, and I feel like it really complements the text very well to bring out the passion in the words. Would you please just recite the text of the song for us? Sure. When I have sung my songs to you, I'll sing no more. 'Twould be a sacrilege to sing at another door. We've worked so hard to hold our dreams, just you and I could not share them all again. I'd rather die with just the thought that I had loved so well, so true, that I could never sing again.
that I could never sing again except to you. Thank you. What I'd like to do is have the two of you perform the first couple of lines of this song. Notice how well Giovanni and Eric are able to stay in communication even though they're not looking at each other. When I have sung my songs to you, I'll sing no more. 'Twould be a sacrilege to sing at another door. Really beautiful. One of the things that I noticed is that there was some flexibility with the tempo, but you were still able to stay together. How were you able to know how to do that together? I think as when I looked up and then he saw that I breathed in and he saw that, that I was ready to come in, and I think just me taking my time and whatever tempo felt comfortable, he was able to keep. Do you find that Giovanni is easy to follow? I do. For me, it's a combination of a visual cue. I can see him breathe and I can see his eyes and the character and know when he's ready to go on. And also oral cue. I can tell often from his vibrato, the rate of vibrato, when he needs to get off a long note or when he wants to move ahead or hold back. Really beautiful. The next few lines of text are very passionate, and a singer might be tempted to some very exuberant physical movement. But watch what happens if we do that, and I think you'll agree that with an art song, less is more. We've worked so hard to hold our dreams, just you and I could not share them all again. I'd rather die with just the thought that I had loved so well, so true. Now, see what happens if Giovanni really just trusts his face and his voice to communicate the intensity of the same text. We've worked so hard to hold our dreams, just you and I could not share them all again. I'd rather die with just the thought that I had loved so well, so true. Less is definitely more when you're performing an art song. Let's watch and listen as Giovanni and Eric perform this entire song. Notice how well they are able to communicate with each other without actually having to look at each other, and see how much expressiveness is possible if you can really just trust your face, your voice, and a little bit of movement to communicate the song. When I have sung my songs to you, I'll sing no more. 'Twould be a sacrilege to sing at another door. We've worked so hard to hold our dreams, just you and I could not share them all again. I'd rather die with just the thought that I had loved so well, so true.
that I could never sing again, that I could never sing again, except to you. When performing an art song, prioritize staying in close contact with your collaborative pianist and trust your voice and your face to do most of the communication for you. Now, there may be some art songs that inspire a little bit more movement, and that's fine. Just make sure that you stay within this area where you and your partner can always communicate very well with each other. Music for a While is a song by Henry Purcell that is a really good piece to work on for cultivating this kind of stillness in the performance of an art song. I'll post a score, and I invite you to learn this song and see just how grounded and still you can be while creating a hypnotic performance, just trusting your voice and your face to communicate the text. No niin. Hetkonen, mitä tapahtui? Mitäs teille nyt näkyy? Edelleen tämä sun näyttö, tai että sä jaat näyttöä. Okei, eli nyt se oli siinä. Joo, no selvä, mä suljen täältä tämän. Joo, no niin, viimeisenä asiana halusin vielä, tai mitäs tykkäsitte tästä äskeisestä esimerkistä? Oli tosi mielenkiintoista ja toivoisin, että tuommoistakin opetusta olisi saatavilla. Joo, mä kyllä ajattelen näin, että tollaista pitäisi kyllä olla. Ja tässä oli kaikki hyvät, ihana laulu, hyvä laulaja, tosi semmoinen selkeä opettaja. Mutta siinä näki kyllä hyvin selkeästi, just hän puhuu nyt tässä tapauksessa just art song, eli kun puhutaan klassiset laulusta eli liidistä ja näin, niin semmoinen liikahuitominen todellakin sitten taas häiritsee, että se ei tee siitä, että oi wow, mikä tulkinta, että on niin kuin hirveästi jotain eleitä, mutta että kuitenkaan ei tullut semmoinen olo, että tämä poika ei olisi ollut laulussa sisällä. Ja se oli tärkeää. Mutta viimeinen asia, joka tässä vielä otan esiin siltäkin kannalta just, että kun te oppilaita ne valmennatte, että esiintymisjännitys sitten useimmiten verottaa vähän siitä heidän suorituksestaan, kun ollaan sitten konsertissa. Että jos se vaikka onkin mennyt jo tunnilla ja sitten ehkä harjoituksissa säästäjän kanssa on voinut mennä jo tosi hyvin, ja he on jo uskaltautuneet vähän ilmaisuun, niin sitten saattaa käydä niin, että itse konsertissa niin se on kaikki hävinnyt. Se on vaan hyvinkin niin, ja sitä kohtaan täytyy olla hyvinkin hellä. Eli antaa sitten palautetta niistä asioista, mutta nimenomaan sillä lailla, että usko ei mene. Siinä on osittain syynä se, että aloittelija ei tiedä itse sitä, miltä hän näyttää ja miltä kuulostaa. Ei sitä tiedä aina pitkälle ammattilaisetkaan ennen kuin ne sitten on joutuneet siihen, että he on itse nauhoittaneet itse, tai siis videoineet itseään. Eli hirveän usein se ei tiedosta, millainen ilme kasvoilla on. Se vie aikansa, että semmoinen niin kuin tietyllä tavalla semmoinen sisäinen aistimus, se kinesteettinen aistimus omasta kehosta, myöskin kasvoilta esimerkiksi, niin että se näkyy. Kun hirveän usein opettaja saattaa pyytää, että heet hymyile. Ja oppilas väittää, että joo, mähän hymyilin. Ja se on ollut ihan niin kuin hädin tuskin mitään. Että sitä siis he peilin edessä harjoitella. Nyt mä puhun tietysti just niistä ilmeistä, joista äsken vähän niin kuin jo sanoin, että ei mitään päälle liimattua, mutta se on se, että liioittelun kautta voi myöskin löytää asioita oppilaskohtaisesti.
Ja äsken puhuttiin sitten just siitä, minkä määrä siitä tulkinnasta riittää ja milloin sitä sitten on jo liikaa. Että harvemmin nyt tokikaan sitä on liikaa. Useimmiten se on sitten niin päin, että liiasta on aina varaa karsia, mutta jos on aivan ei mitään, ettei näy mitään, niin on vaikea saada sitten oppilasta lähtemään, uskaltaa sen mukaan siihen, mutta sitähän meidän täytyy koittaa yrittää. Ja sitten on niitäkin, jotka inspiroituu valtavasti siitä, että siellä on yleisöä ja se helpottaa heitä olla paremmin silloin, kun siellä on yleisö. Mutta tässä on suuri vaihtelu, niin kuin tiedätte itsestännekin. Semmoinen mentaaliharjoittelu, sitä voidaan sitten kyllä suositella ihan kaikille, että todellakin kuvittelee itse mielessään sen esiintymistilanteen niin etukäteen jo monta kertaa, todella eläytyy siihen sisäisesti ja yrittää aistia, koittaa niin luoda mielessään sen tilanteen, että oikeasti sen jännityksenkin saattaa saada valmiiksi tuntumaan, koska sehän on ihan, kun vaan ajatteleekin jotain tulevaa jännittävää tilannetta, saattaa tulla vähän mahakiveeksi, niin tässä tapauksessa se on ihan niin kuin suositeltavaa, että käy läpi sitä ja sitten siinä hengittää. Ja hengitys on se, mikä auttaa myöskin sitten siihen rentouttamaan koko hermostoa, että saa itsensä mahdollisimman hyvään optimaaliseen tilaan. Ja kuitenkin tosiasia on, että tulee niitä liikajännityksen hetkiä, jolloin ei muista siitä tekniikasta tai se kaikki häviää, että se on vaan niin. Ja pitää opettajana olla hirveän kannustava ja tukea oppilaita yleensä. He voi olla sitten sitä mieltä esityksen jälkeen, että se meni ihan huonosti, että se oli ihan kauheata, koska heillä on itsellä ollut siinä kauhea olo, mutta se ei ole esimerkiksi juurikaan näkynyt. Tämmöistähän se vaan on, niin kuin tiedätte itsekin. Ja voi olla, että jos oppilaat oikeasti kysyy, että mikä on niin kuin ihan kauheinta, mitä voi sattua, että hän sitten niin kuin tavallaan osaa suhteuttaa, että se ei ole maailmanloppu, mutta joskus se kyllä on maailmanloppu. Tällaista tämä nyt sitten meillä on. Hetkinen, olikohan tämä ollenkaan tämä viimeinen? Mikähän takia tämä on nyt? Resume share. Mä en tiedä näistä, mitä mä oon jakanut tänne teille. Mitä te nyt, näettekö te mun minut vai näettekö te tämän mun PowerPointin? Näkyy toi tube vielä. Haha. Joo, ei se paljon näy, jos klikkaa sitä sun kuvaa, niin sitten se näyt isona. Joo, en mä sitä tarkoittanut, mutta kun mä yritin saada tämän sharingin näkyviin. Niinpä joo, niin mun piti näyttää teille se viimeinen slaidi siitä, kun tää on nyt tätä mun digiloikkaa tässä. Niin mä olin vielä liittänyt tommosen esiintymisjännitysverottaa kohdan. Mutta me käytiin nuo just käytännössä läpi. Eli just tässä viimeisessä esiintymisjännitysmentaaliharjoittelukohdassa, niin yrittää saada itsensä siinä mentaaliharjoittelussa ikään kuin siihen jännittyneeseen tilaan. Jos se tarpeeksi ajattelee, niin se niin kuin rupeaa tuntua, että miltä se tuntuu mahassa ja miltä se tuntuu kehossa. Ja kun sen on niin kuin kokenut etukäteen ja siinä tavallaan käynyt läpi onnistuneen suorituksen, niin sitten se on paljon helpompi myöhemmin. Tätähän urheilijatkin tekee ja tätä pitäisi niin kuin ehdottomasti olla taiteilijakoulutuksessa enemmän vielä. En tiedä, onko sitä. Mutta niin kuin pitäisi sitten opiskella tämä ihan itse, jos ei sitä ole kukaan opettanut. Mutta siitä on kirjoja ja kaikkea. Tämä tänään. Meidän aika tulee täyteen ja mä kiitän taas kerran tästä, että olitte mukana ja me jatkamme vielä joulukuun puolelle sitten. Tämä marraskuu menee nopeasti. Olisiko kellään ollut mitään ihan mihin tahansa liittyvää asiaa, kommenttia? Aina voi laittaa viestiä, jos tulee jotain. Toivon, että teidän opetukset ja ohjaukset pyörii. Niin, muistaessani se asia, että nyt on ollut vaikeampaa päästä kuuntelemaan tutkintopalautteita. Ja siellä oli viime viikolla
kaksikin A-tutkintoa, jota ei päästetty sitten opiskelijoita kuuntelemaan, koska tämä korona. Ja mä sitten sanoin siitä, että hei, että pediopiskelijoille kuuluu tämä, että he täytyy järjestää ja siitä luvattiin miettiä, että miten se sitten hoidetaan, koska se konserttisalin lämpiö ylhäällä siellä niin on aika matala tila ja siihen äkkiä tulee niin kuin täyteen ihmisiä. Mutta mä en tiedä vielä miten, mutta tämä on niin kuin nyt, siltikään ei ole poistettu sitä velvoitetta kuunnella sekä tunteja että tutkintoja. Eli myöskin etänä voi kuunnella, jos tiedätte vaikka jonkun. Voitte kysyä näiltä opettajilta, että milloin sulla on se tunti, ja siihen voi liittyä etänä. Mullakin on nyt ollut eilenkin etätunteja, kun mä oon itse flunssassa, ja on vielä tänäänkin, ja ehkä huomenna iltapäivällä, en ole ihan varma. Näitä mahdollisuuksia täytyy nyt itse aktiivisesti kehitellä. Saanko vielä kysyä, että saako niistä tutkinnoista sit kuitenkin sen merkinnän, vaikkei päästettäisiin niinku kuuntelemaan sitä palautetta? Vai miten se sitten menee? Toi on erittäin hyvä, tärkeä kysymys, koska se on ajateltu tietysti, että se palaute on siinä se osio, jossa sitten niin kun opiskelija voi peilata sitä omaa arviotaan ja sitten samalla saada sen palautteesta omanlaistaan oppia. Mutta tässä tilanteessa ehkäpä laittakaa ylös kaikki tutkinnot, mitä olette olleet joka tapauksessa kuuntelemassa. Niin harkitaan sitten. Mä toivon, että mä voin antaa niistäkin merkinnän. Mun pitää ehkä neuvotella. Okei, olisi vaan tosi hyvä tietää, niin sitten aikatauluttaa semmoisia mahdollisesti, mistä voi saada merkintöjä, kun on rajallisesti aikaa. Niin. Kyllä, näinhän se on. Joo, se on RN konserttisalissa tai kamarimusiikkisalissa se kamarimusiikkisalikin. Siellä on just se, että kun nyt on otettu se käytäntö, että ei pidetä palautetta siinä samassa, vaan mennään eri tilaan just siksi, että seuraava pääsisi harjoittelemaan. Niin, mäpäs otan tämän nyt esiin. Meillä on opettajan lamufoorumi tulossa perjantaina, niin mä otan sen esiin, että miten tämä hoidetaan. Mä infoon teitä sitten. Kiitos paljon. Hyvä, tämä tänään. Kiitos teille. Palataan. Moikka. Moi moi. Kiitos. Moikka. Kiitos Outi. Moi moi. Moi moi. Toivottavasti se selvitys tulee mahdollisimman nopea. Itsekin olen Irnan kanssa samalla linjoilla kuin mä Albertissa, niin melkein kaikki päivät täysiä, niin jos ehtisi välillä tutkintoon, niin se olisi hyvä. Aivan, tämä on totta. Mä yritän saada. Joo. Joo. Yes. Kiitos Outi. Yes, hei.